Moisés. ¿Cómo estás? ¿Estás bien? Aquí mi amigo. Andrés. Elmo. Tää on vähän surullinen tää tie. Tässä on aina kuolleita eläimiä. Aina näkyy kulkukoiria tai jotain opossumeja ja sun muita kissoja näkyy aina. Ja välillä näkyy ihan katuhuoriakin kyllä, mutta nyt on vähän liian kuumat kelit huorien seistä tuossa auringossa. Kauppareisulta selvittiin. Siellä tuli jo brasililaiset tytöt kyselemään jonun perään. Ethän sä sitä tiedä, mitä ne mulle sanoo. No, kuinka paljon sä ymmärsit, mitä ne kysyy? No jotain, että ihmetteli. Hyvää huomenta, rakas YouTube! What is up? Tänään meidät on etuoikeutettu kauniilla aurinkoisella ja helvetin kuumalla päivällä. Kummimmat lämpötilat alkavat kuitenkin pikkuhiljaa helpottamaan. Kesä alkaa olemaan lopullaan, jonka jälkeen tulee 9 kuukauden talvi, joka on täydellistä säätä tiedossa. 20-25, just tällaiselle suomalaiselle gringolle sopiva. Tää Brasilian kesä on liian kuuma, ei pysy reenaa, ei pysy toimii. Joo, on se kiva välitunte itsensä sellainen, että oi kun on törkeen kuuma ja läkähtynyt, mutta siellä kun 3 kuukautta aamusta yöhön, niin se alkaa vähän, you know, vituttaa. Mutta tänään meillä on hieno päivä tiedossa. Meillä on meidän uuden valmennuksen. Mä en tiedä, onko se varsinainen valmennus. No kai se valmennus nimikkeellekin voi tehdä, mutta se on niin kuin challenge. Better by day. Joka päivä teet itsestäsi paremman version. Tää Better by Day on semmonen, johon sä voit tulla mukaan koska vaan. Sä voit lähteä sieltä pois koska vaan. Se ei sitouta sua mihinkään. Tuut sinne. Joka päivä tulee treeni, liikuntamuoto, jota sä suoritat. Siellä on lihasmassan kasvatusta, voimatasojen nostamista, liikkuvuutta, kardio, kaikkea. Ei treenata joka päivä. Eikä me tehdä joka päivä raskasta, mutta joka päivä me liikutaan kehoa. Lepopäivinä me tehdään mobilisoivia harjoitteita, valmistetaan meidän kehoa liikkuvuuden puolesta. Esimerkiksi seuraavan päivän treeniin, tehdään kardio, tehdään vatsoja. Joka päivä jotain. Joka päivä siihen tulee uusi treeni, tämän päivän treeni, tämän päivän harjoite. Ja jotkut on kotona tehtäviä, esimerkiksi lepopäivinä voit vähän aktivoida, lämmittää sun kehoa, palauttaa sun kehoa, hakea lisää liikkuvuutta, käyttäkää vähän vatsoja, kardioon. Ja tai sit sä vaan jätät vaikka lepopäivänä jotkut mobiilisuunnitetut tekemät, jos et kykene siihen, mut sitten sä yrität joka päivä kuitenkin olla parempi versio itsestäsi. Better by day. Ja tää on magia juttu. Tää alkaa pian. Me ollaan kuvattu paljon klippejä tähän jo ja treenejä ollaan tehty, suunniteltu. Ja tänään, mä suunnittelin eilen yhden treenin, joka me tänään kuvataan, ja se treeni oli niin, siis mä vaan olisin wow. Vittu, mä keksin hyvän treenin. Ja mun on pakko tehdä se treeni itse tänään. Mä olisin innostunut, vittu, mä haluan tehdä tämän treenin. Tiedätkö? Koska mä tiedän, että tästä treenistä tulee ihan törkeä pumppi. Siis tää on rinta, olkapää, oven tää treeni tulee. Ja mä haluan tehdä sen. Ja mä haluan tuntea sen. Elikkä mitä tänään tehdään, niin me kuvaillaan Better by Day video. Nyt on aamu. Melissa näkyy tuolla. Siinä on Melissa ja siinä meidän koirat juoksee. Hakemassa heinää hepoille. Käytin tuossa aamulenkillä koirien kanssa ja vähän pientä aamupalaa söin tuossa jo. Ja käyn lähden sitten seuraavaksi kommuuniin, hakee jengiä, ehkä vähän aamupalaa, vähän suunnitella strategioida tätä päivää. Ja en oikeastaan edes vielä tiedä, mitä tapahtuu tänään illasta, mutta noita treeniklippejä lähdetään nyt ainakin tänään kuvailemaan ja katsotaan vähän, missä mennään verkkosivujen kanssa. Better by Day siis tulee maksamaan 2 euroa päivältä. Et se on niinku kahvikupin verran. Et tarjot mulle kahvit, mä tarjoan sulle treenit. Mulla on kumminkin niinku, mä oon 15 vuotta elämästäni omistanut tällä jutulla ja valmentanut yli 1000 yksilövalmennusta. Tehnyt lukemattomia määriä treeniohjelmia, tuhansia. Oon seurannut treenejä sun muuta, niin mulla on aika vitun haka näissä treeneissä.
suunnitelmissa sun muuta, niin tässä mä pääsen haastamaan myös itteeni ja pystyn luoda semmoisen non-stop valmennuksen, että se vaan jatkuu. Jengi tulee mukaan, jotkut tippuu pois, jotkut päät puolestavälissä mukaan sinne. Sä voit tulla koska vaan mukaan toteuttaa sen, että treenejä ja katsoja oppii, koska mä selitän niissä, miten me tehdään, miksi me tehdään, kuinka me tehdään tehokkaasti ja näin, mitä sä et saa tehdä, mitä sä et halua tehdä. Niin näistä tulee jengi oppimaan ihan älyttömän paljon. On tosi innossa. Tosi paljon työtä se on meille. Todella paljon. Mutta nyt kun mulla on apukäsiä tässä, niin se vähän jaottuu. Mä pystyn tehdä omien valmiusten lisäksi näitä, koska mun ei tarvitse edittää klippejä ja hoitaa verkkosivua välttämättä. Mutta joo, siitä tuutte kyllä kuulemaan enemmän. Ei sen lähdetä enempää tässä höpöttää verbadeissa. Mä oon vaan itse ihan vitun innossaan. Tästä on niin makea juttu. Pääsette moikkaamaan Bullero, Trollero ja Ullero. Otetaan vähän aamupala buffella autosta, viedään heille vähän vähissä oli ruoka, pitäis käydä ruokakaupassa hakemassa. Ei ollut kuin omenaa, maapähkinä voitaisiin. Mä laitoin hilloa niille. Ne menee ihan hulluksi tuosta hillosta siis. Mutta viedään linnulle lautanen. No mitä Bullero? No mitä tiedät? Mhm. No niin on. Todella kaunis päivä on kyllä. Oikeesti. No niinkö? Näille linnuille pitää jutella aina vähän se, muuten ne vaan masentuu. No wow! Wee. Se on siellä Bullero siellä joo. Ja sitten ollaan selvitty. Mä sanon koko ajan, ja sitten. Mä tarvin uusi slogane ihmisille. Heittäkää kommentti uusi slogane, mitä vittu mä voin heittää. Mulla oli myös All right, se oli kans yksi. Mitä muita näitä on? Kommentti kehä. Mutta alright, ja sitten vittu tultiin tänne kommuniasunnolle, no niin. Katsotaan missä jengi, mitä jengi tekee täällä. Tuolla täällä hiljaa, kukaan ei tiedä, me tultiin. Yo! What's up? Huomenta. Haaro siellä runkkaamassa jossain. Missä Suvi menee? Mä laitoin, Suvi on niin äkänen tyttö, ja sillä on ovi kiinni ja se murjottaa tuolla, niin mä laitoin sille tämmösen tähän näin se uveen, niin kaikki tietää pysyy. Stay the fuck out! Elmo, mikä bugi meillä tänään on? Ihan hyvä. Mukavan lämpöpäivä. Niin, mutta tänään pitäis kuvata niitä treeniklippejä tuolla purgatoriossa, että se lämpö nyt ei hirveästi. Mä tunsin heti aamulla, kun mä hoidin eläimiä. Mä sanoin, fucking lämpi shit! Oikeas. Meillä olisi yksi mahdollisuus mennä tässä päivällä julkiselle kuntosalille myös kuvaamaan. Se on aika tyhjä päivä sinne. Muutkin voisit käydä vähän tutustumassa siihen. Mutta mä kirjoitin eilen yhden vitun hyvän treenin ja mä halusin treenata sen treenin kanssa sitä. Niin mä mietin, että mennäänkö me sinne treenaamaan se treeni sitten kanssa ja tehdään lämmittelyä. Mut tehdään se sit sillä lailla. Mä tarvin pikkusen aamupalaa ja linnut tarvii ottaa kans lisää aamupalaa täältä. Eli ja Suvi tulee mukaan, kuulitsi Suvi? Ja me ollaan sit auton kanssa vaan hetken aikaa käyty, pari-kolme tuntia tuolla reissussa, mutta kaihan jengi selvii, kun meillä on vain yksi auto tällä hetkellä. Eipä mitään, ollaan saatu kommunio, muutama taulu. Olisiko ensi jaksossa enemmän taulu? Nyt meillä on tässä jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taulua. Meillä on siis tauluja täällä, mutta ja hei, kato mitä mä toin! I come with gifts. Satu löytämään. Lisää 2 pois teippiä. Ja vaan teille. Hehe. Hyöty käyttöön. Mitäs me otetaan? Mä oon syönyt pikkusen proteiinia. Teillä on hyvä leipää tällä nais. Mikä meininki Aaro? Hyvä. Aaro on aina hyvä meininki. Ootetaan sitä päivää, kun nähdään Aaro vittuuntuneena. Sitten me laitetaan kameran sen naamaan. No niin, näytä meille. Hei. Täällähän on hyvin ruokaakin illaksi, ainakin mulle siis riisiä, lihaa näin.
Mä nappaan tässä jotain vähän leipää. Onko meillä mantelin maito? Mä voisin ottaa vähän muroja tuosta vähän pre-workoutiksi. Aaro, mikä tilanne meidän Better by Day verkkosivujen kanssa on? Onko sun palaveri tänään sen suhteen? 15 minuuttia. Vartin päästä? Joo, vartin päästä. Haluatko sä jäädä tänne? No, mieluummin jää tänne. Me ollaan pari kolme tuntia ainakin veke, että sä voit olla hetkellä, mutta sulla on kaikki hyvin täällä. Joo. Me pyritään tulee iltapäivästä backia sitten. Näytä Aaro, kuinka freshit kikkarat sulla on. Oh yeah. Tiedätkö, silloin kun mä en ikinä välittänyt hiuksista, mutta sitten kun musta tuli kaalio, niin mä kaadehdin kaikki olla hiukset. Se on samalla sen, että aina jos mä näin jollain kun ainutlaatuisen hiuksen, kikkaraa tai pitkät hiukset, mä aina sanon, älä ikinä leikkaa noita. No. Kova juttu. Aaro jää tänne, mä nappaan tosta. Mä voin ottaa aamupalat mukaankin tosta, heti kun Suvi on ready, niin let's go. Alrighty, ja kommunime siirtyy. No niin, tänään tehdään selkä- sekä takaukapää treeni. Tää on mielenkiintoinen, me tehdään erilaisia komboja. Me keskitytään todella paljon keskiselkän ja alaselän vahvistamiseen ja epäkkäisiin. Huomio, varoitus. Tästä treenistä seuraavana päivänä sun saattaa olla niskat aika jumissa, koska me tehdään töitä paljon epäkkäille, eli trapetsiukselle. Niin jos ne menee tosi paineiseksi ja jumiin, niin kannattaa ehkä seuraavana päivänä pyytää puolisoa vähän hieromaan niskaa. Tai käydä huomenna, kun on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavia harjoitteita, niin siihen sä voit yhdistää myöskin hierontahoidon esimerkiksi. Et tänään kannattaa voi varaa jo vakkari hieroille aikaa, jos tuntee tarvetta. Mutta tänään me tullaan tekemään paljon keskiselkää, alaselkää, latissimus dorsia, treenataan enemmän seuraavassa selkäreenissä. Me aloitetaan tänään ihan vatsalihasjumpilla, eli pikkusen aktivoidaan vatsalihaksi ja tehdään mobilisoivia harjoitteita, avataan vähän latissimusta, avataan vähän kroppaa auki ja sitten lähdetään tekemään ylätaljaa. Ja matkamme jatkuu kohti Iron Body -kuntosalia, rautainen keho. Tää Iron Body on sali, jossa mä treenasin joku 3-4 kuukautta varmaan, ennen kuin mä sain sen oman salin rakennettua valmiiksi, että toi... Onks kova taso siellä? No se sali on semmonen, että sä pystyt, niin kun, kyllä sä pystyt treenamaan, mutta vähän joku jalkalaitteisto on vähän siellä, niin kun jalkaprässi on vähän huono. Siellä on vähän huono kyykkypaikka mun mielestä, siellä ei ole kunnon mavepaikka. Brasilian kuntosaleilla ei tehdä vapailla painoa niin paljon, se syy, että laitteita käytetään tälleen. Mut siellä on yksi Andre, katsotaan se varmaan saattaa ollakin siellä tällä hetkellä kun mennään. Sen kanssa mä reinailin hetken aikaa, se kilpaili amatööriolympiassa, tuli ykköseksi siellä, se oli kova Masters-sarjassa, plus 35-sarjassa. Mä oon saanut tuttavia siellä, jengi näyttää peukkuja ja ottanut mut hyvin vastaan. Sekään ei ole aina itsestäänselvyys, kun mä oon mennyt saleelle. Mä oon erilainen, mä oon gringo, mulla on keltamusta trikoot päällä ja mä tuun sinne, että sä tekee David. Ei kaikki tykkää, että tällainen tyyppi tulee sinne. Mutta tuolla on nyt hyvin vastaan ja mulla on vuosijäsenyys sinne, niin mä ajattelin mennä tänään siellä käymään, koska täällä on niin kuuma, niin siellä on ilmastointi. Mennään sinne kuvailee vähän Better by Day treenivideoita ja samalla mä teen yhden Better by Day -treenin itsekin siinä sitten. Niin mennään jumppailemaan, nähdään vähän maisemia, Elmo näkee vähän, uusia paikkoja. Uudet paikat, uudet kujet. Eli mitäs meidän kommunille muuten kuuluu, niin Melissa ja Suvi jäi farmille. Ne on eläinten kanssa ja ne vähän tekee spirituaalijuttuja tuolla. On luonnon helmassa, kuumassa aurinkoisessa päivässä ja Timo ja Elmo lähti tekee videoita. Aaro jäi kommuuniasuntoon, sillä oli englanninkielinen palaveri. Ai että mä oon ylpeä sitä pojasta. Äijä vittu heti tokana työpäivänä. No joo, mä soitan tommosen palaverin. Mä kysyn Amerikasta koodarilta apua. On se äijä. Asiamies. On se vittu tekijä. Saata, ei puputtanut vasta. Se ite buukkas kaiken myöskin. Ei se ollut sille, hei. Mä sanoin sille, kun sille tuli ongelma. Sanoin, hän ei tiedä mitä tää tehdään, mutta hän ottaa tommosen palaverin tuolta. Ja
kova tekijä. No, tolla siinä pitää olla. Eikö silleen sormi suuhun? No miten me nyt teemme, kun me nyseemme? Hei, vittu Aaron silleen, fuck it, hei. Chillattima, ei mitään, mä ratkon tämän. Jep, hän hoitaa. Kyllä, vittu asia äijä. Äijä on 18-vuotias. Viisaampi kuin myö yhteensä. Joo. Tää on vähän surullinen tää tie, tässä on aina kuolleita eläimiä. Aina näkyy kulkukoiria tai jotain opossumeja ja sun muita kissoja näkyy aina. Ja välillä näkyy ihan katuhuoriakin kyllä, mutta nyt on vähän liian kuumat kelit huorien seistä tuossa auringossa. Illalla kun mennään tullaan tänne, niin aina välillä näkyy semmosessa vakkaripaikassa sellainen katuhuora. Vilkuttelemassa. Juu, mehän löydään vähän vetoa, kun me käytiin melukas treenaamassa. Sitten me tultiin salilta takaisinpäin, mä sanoin, onkohan siellä käynyt flaksilla. Mutta sen aika hyvin se joka kerta oli kyllä sieltä jonkun saanut mukaansa. Ai saatana. Oho. Tässä on tämmönen huoramotelli. Eli ei tänne sä voit buukkaa sitä ilmeisesti tunnin kerralla. Ja siellä se on asiakaspalvelu, se toimii netin välityksellä niin kuulemma. Miten mä tiedän tässä näin paljon, kaveri kertoi. Niin olisiko tässä ollut toinenkin tulossa kohta, niin tuonne ne huorat yleensä veivaa, että se maksaa joku 10 euroa tunnilta tai jotain, miten se huone maksaakaan. Ja hyi vittu, voi vaan kuvitella miltä se näyttää. Otti mestolle. Katsotaan vähän, että saadaanko me kuvaa täällä. Tai en usko, että pitäisi olla mitään ongelmia. Katsotaan, joudutaanko me maksaa kuvaajalle. Siellä soi musiikki, mutta oliko meillä nää mikrofonit? Nää pitäisi kyllä hoitaa sen puolen sitten kuntoon. Ja hyvän näköinen paikka. Ihan kiva. Siinä on mun friendi. Käydään morottaa sitä nopeesti. Ahoi, to the ball, man. Hey. Hey, Tash. Tos bem? Aquí, meu amigo. André. Helmo. Ele não fala português, mas... Nada? Nada. Mas ele vai também, a gente faz treino junto. Sim. Lá. Qual dia? Nesse final de semana, agora o próximo. Final de semana? Esse agora o outro. Mas final de semana? Sábado. Tá, possivelmente eu posso. Já se falando aí? Sim, vamos falar. Sim, sim. Oh. E aí, valeu, tá? Bom te ver. Tá, tamo junto. Valeu. Mennään ehkä pari viikon päästä treenaa toisen kaupunkin hänen kanssa. Kyselin, tuleeko treenaa. Mä treenasin silloin hänen kanssaan. Mulla ei oikein lähtenyt treenit käytyä, kun me muutettiin tänne Kanelinjaan silloin. Sitten mä näin toimintaan, mä olin siellä, hei, saanko hyppää remmiä, että mulla on vähän vaikeuksia saada omia reenejä käyntiin. Jos mä tuun vaan sun kanssa reenaan, mä saan omat treenit käyntiin, mä pystyn auttamaan sua ja mä lupaan, että mä en hidasta sua. Se oli aika rohkea sana sanoa salin isommalle tyypille, mutta se meni hyvin ja me alettiin reenaa paljonkin kahdesta ja mä autoin sitä sen kisapripin loppuun ja sitten me tehtiin omia juttuja hetkellä, mutta käydään vähän katsomaan, miltä tää sali näyttää. Eli tässä näkee aika paljon näitä kilpailijoita myöskin, ketä täällä on. Siis, et vähän niin kuin salin omat sankarit laitetaan aina tämän taululle. Siinä on Andre, jonka te näitte äsken videolla. Vanha kisakuva. Tässä on William, salin omistaja. Tuutte näkemään varmaan kohta videolla. Tätä tyyppiä mä en ole tavannutkaan. En tiedä enää, riippuu Suomessa salista sun muista. Toki täälläkin riippuu salista, mutta tosi paljon on sellaista, että katsotaan vähän tälleen, tiedät sä ja näin. Mä en tykkää yhtään, se on se myrkky tässä lajissa, se toksisuus, ego, mitä mä vihaan tässä. Ja se korostuu tosi monella ihmisellä, joka käyttää vielä steroideja. Fuck yeah! Niin on. Eli ollaan yhdessä. Portugalin kielellä on sanonta nimeltä Tamos Junto, olemme yhdessä. Siellä mä aina sanotaan, että hei, me ollaan kimpassa tässä hommassa, niin tässä elämässä, tässä maailmassa, tässä touhussa, mitä me tehdään.
niin se on aina, ollaan täällä salilla, me soudetaan samaan suuntaan. Täällä salilla sä oot samalla tasolla, oot sä sitten 140-kiloinen läskikasa, tai ootko sä kilpailija niin kuin häntä, minä. Me ollaan täällä tekemässä samaa asiaa. Me autetaan toinen toisiimme. Ei täällä ole mitään, mä tein isomman painon kuin sinä, niin mä otan nyt tämän laitteen. Ei. Ei mitään sellaista. Ja jos joku on sellainen, käyttäytyy sillä tapaa, niin haistakaa vittu. Jep. Ystävällisesti sanoen, jep. Haista vittu. Ihan niinku tälleen ystävällisesti. Mutta me lähdetään kuvaa nyt treeniä. Ei kuvata siitä. Voidaan ehkä heittää jotain pätkiä tähän vlogiin siihen, mutta me lähdetään kuvaa Better by Day videoita ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Tekeekö hyvää? Oh, tekee. Ei paljon tarvitse painolla, eikö ole. Tää on niin raju kombo, että siis lasten painoa pitää tehdä, mutta tää pumppi on ihan siis mielenkiintoista. Ihan sairas. Ajoi. Siis on erilaisia treenejä, mutta se mistä sä suurimman kiksin aina saa, se pumppi. Ja sä tunnet sen. Se lihas on vaan turvonut. Eihän se pumppi tarkoita nyt suoranaisesti lihaskasvua, mutta sä näet, kun se lihas on kasvanut sitä treenin alusta siihen treeniin, niin se ajattelee heti sillä, että tää toimii, mun lihas kasvaa, mä tulin kasvattaa lihakseni kasvua. Vaikka kyllä se on vaan pumppi, mutta se on psykologinen palkinto, se näyttää paremmalle, sä pystyt egoilla vähän edes, jee, mulla on isot kädet, riitelet, ja se pumppi vaan tuntuu hyvälle. Hyvä olo hormon lähtee hyrräämään ja pumppi, se on kyllä lääke kaikkea. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Days me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla kuntosalilla, jolla me kasvatetaan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venyttelemään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Daysa. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilman kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain euron päivässä. Euron päivässä. Jos sä et ole valmis laittamaan euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli kun sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan. Kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tämä appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen, katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile. Onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna, mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day -haasteen parissa. Mä en aio sano ja sitten. Mulle ei riitä niinku sanavarasta tähän. Treeni on suoritettu. Olemme siirtymässä kauppaan. Mä en sanonut sitä.
mä tarvin lisää niinku sanavarastoa selvästi. Tai no niin. Ei, kun mun pitää vaan keksiä joku ihan oma sana, joku ugala bugala. Ollaan seuraavaksi tunti. Ei, mä sanon sen seuraavaksi, oh my god. Kyllä se siitä. Kun näet edittaa, niin sä huomaat, kun joka klippi alkaa. Jo sitten. Kommentoikaa, keksikää mulle sanoja, mä käytän teidän sanavaraston seuraavassa jaksossa. Joku hyvä alkuheitto. Nyt on hieno hattu, mutta kyllä mun cowboy-hattu vielä. No joo. Siihen voi tulla. Toi on enemmän tommonen Zorro. Jep. Tajuskohan se heti käys päähän, kun mä sanon tuon. Tunnistaa. Sit Suvi pyys noita leivin papereita. Löydettäisikö me sellaisia leivin paperi? Jaa, haastavaa. Limppareita on täällä. Me oppataan jotain Cola Zero. Nyt kaikki Taste Diaries yksi jakso näki. Mutta sä puhuin niistä sokerilimppareista. No niin puhuin ja mä edelleen juon, niin tää on hiljaa. Oi. Pra. Ai vittu, kun tässä olisi helposti tämmösen ison päkin, mutta kun ei vaan jaksa kantaa. Tuolla on yksittäisiä. Otetaan tuosta 2 litran pulloa ja muutama. Kotona oli onneksi jäitä, se on hyvää. Täällä on näytetään vähän Brasilian limu tarjontaa. Täällä on kaiken näköisiä tällaisia. Tää joku halppi Sprite. Rypälemenu. Onks meillä mitään rypälemehuja Suomessa? Tai rypälelimuja? Ei oo. Tää on rypäleomena. Kuulostaa aika villille. Pitäisikö me ottaa sellainen? Otetaan kommuni. Testi. Se on sokerilimu. Mä en yleensä sokerilimuja juo. Mehu lime. Oliks tää mehu? Ei. Ja tää on ihan limppari. Ja siinä on ihan oikeeta hedelmääkin seassa ilmeisesti. Kyllä se jonkinnäköinen limumehu on. Mehua. Oh, joo. No mennään tolla. Katsotaan mikä kommunilaisten arvio on. Rypälen limu. Limu rypälen mehu. Aika jännä sana. On se villi. No niin, näytetäänkö kaikille läskelle vähän brasilialaiset? Täällä on nakkipiilo. No hyvin. Nakkipiilot on hyvin. Voi. Muistuttaa vähän semmoista läskimiehen penistä. Pippeli on piilossa sellainen läskimakkarujalla. Siinä on kyllä niin valkoista leipätä, huhhuh. Pullamössö. Tää näyttää siltä, että tää niinku, sä etteis kerkeen purasta sitä, se niinku sulaa sun suussa. Mutta me ei olla niin läskiä, että me otetaan tästä ylöstä mitään. Ainakaan kameran nähden. Yeah. Kamerakin mennä hakemaan sen. Potki. Ja... linnulle piti ottaa myös. Linnulle piti ottaa tavaraa, niin napataan tosta... vähän sen... Olisiko täällä sitä hyvää laktoosilta Amora? Tai ei oo, tässä ei näy. Tossa. Mutta ei oikein maku. Ameisha. Ei oo se oikein. Otetaan kuitenkin. Joku se juo. Tuota noin. Sitten Super Mario. Jaa. Ota pikkumehu, joku haluaa mehu kuitenkin. Me ollaan tehty niitä hedelmäsalaatteja aika paljon. Mä en vaan tiedä, mitkä on niinku kivettömiä. Sä oot haluaa... Olikohan ne mustat, mitä tehtiin eilen? Sem Cemention. Joo, tässä ei oo kiviä, niin on vaan sellainen. Sitten heitetään kamera kiinni ja otetaan tuosta vähän se ananasta, papajaa, marjoja pikkusen.
miksi. Me tarvitaan ottaa toinen kori kanssa, joka ajattelee kantamista, mutta mulla on kaksi kättä, ei se mitään. Bugala bugala. Bugala bugala. Bugala bugala! Kauppareisulta selvittiin. Siellä tuli jo brasililaiset tytöt kyselemään ja mun perään. Ethän sä sitä tiedä, mitä ne mulle sanoo. No, kuinka paljon sä ymmärsit, mitä ne kysyi? No jotain, että ihmetteli, mitä helvettiä me täällä tehdään. Niin, mitä vittua te täällä teette? Oletteko te ihan sekaisin? Me tultiin Suomesta tänne. Miks? Siellä kylmä. Niin. Täällä on lämmin. Niin. No vittu, me itse sinne satana räntäpaskaan polkeen. Tuu sit kysyä, miksi me ollaan täällä. Ja nyt kaikki YouTube-kiimessä. Miten se vittu, että meillä on tässä Suomessa? No ei. Suomi on hyvä maa. Mutta mä oon elämäni tarpeeksi nähnyt sitä loskaa. Mä oon siellä yli 25 vuotta. Sen verran mä sitä koin. Nyt mä haluan kokea tätä ympärivuotista kesää. Ei, sä ei ole ainut syy, miksi me täällä ollaan, mutta mä oon aina tykännyt vähän vaihella maisemia ja kierrellä. Ja mä esimerkiksi, kun mä olin silloin vaihto-oppilaana Amerikassa, asuin vuoden, mä asuin pastorin talossa. Kävin Amerikassa koulua, koin Thanksgivingit, kaikki amerikkalaiset juhlat, sun muut. Ja kävin koulua siellä. Ja voin sanoa, että ne amerikkalaiset koulut on ihan samannäköisiä, mitä elokuvista te näette. Just ne samannäköiset. Siellä on hierarkiat, siellä on ne jalkapallostarat on kovimpia tyyppejä. Ne nörtit on vähän sivussa. Nörtit istuu nörttien pöydässä ja jalkapallostarat istuu ruokalaisessa keskellä parhaimmilla paikoilla. Se on just sitä. Mä koin siinä vuonna paljon. Ja mä ymmärsin silloin, että mä haluan kokea lisää, että mä haluan nähdä erilaista maailmaa, erilaista kulttuuria. Mä ihastuin siihen paljon. Ja sitä täällä Brasiliassakin mä nyt voin kokea. En ihan samassa mittakaavassa, kun mä en asu paikallisten kanssa ja niin, mutta kuitenkin, oot säkin Helmo varmaan jotain brasililaista kulttuuria jo tämän parin viikon aikana päässyt kokemaan. Kyllähän me käytiin siinä paikallisten grillijuhlissa vähän kokeilemassa grillemaa. Jep, oli ihan jees. Ulkoilmaa ja hyvää sapuskaa ja vähän olutta siinä samalla ja olosta nauttimista. Täällähän ei sellaista ultimaattisesti köyhyyttä näy. Sä et ole sitä nähnyt, mutta niin kun, no ehkä vähän jotain kodittumia, jotain kärryjen kantajia. Täällä on sellaisia ihmisiä, jonka omaisuus on siinä kärryssä. Ne löytää aarteita ja ne laittaa sen kärryyn. Sitten kierrättää niitä tai rakennuttaa niistä tai tekee jotain elämälle. Mutta joo, no ehkä sä näit, mä en tiedä kuinka paljon Elmolla on kokemusta just tuosta niin salilla, niin kuin me kuvattiin tuossa, että jengi tulee heittää femmoja ja hei, tervetuloa taas backiin tänne gringoja. Miten menee? Et semmoista. Ihan mukava vastaanotto oli kyllä. Joo. Brasiliassa on hyviä ja huonoja puolia, niin kuin kaikissa muissa maissa. Kyllä me ollaan nytten just viime aikoina aika paljon huonoa puolta. Et jos haluatte tietää huonoja puolia Brasiliassa, varsinkin tälleen gringona, niin aika moni koittaa jollain tapaa saada susta hyötyä tai rahaa irti. Ja ne koittaa pumppaa ja näkee sut mahdollisuutena. Et aina mä oon sanonut sen, että jos tulee kaverisuhteita näin, niin raha kannattaa pitää erillään siitä. Että niin pitkään kuin rahaa ei sisällytä siihen, niin asiat voi mennä hyvin. Toki voi jotain kauppaa kaverien kesken tälleen, mutta heti kun aina tulee jotain rahan vaihtoa, niin se on aina tosi useasti tuottanut meille ongelmia. Aina koitetaan vähän pumppaa ja kusettaa tai jollain tapaa. Et se on rikkonut kyllä monet suhteet brasililaisten kanssa meillä, mutta on sitä tapahtuu myös ihan Suomessakin toki. Mutta sen kanssa pitää olla varovainen. Ja omastaan pitää huolta, eikä aina maksaa kaikkea, mitä ne pyytää, vaan miettiä pariin kertaan. Meillä onneksi on se, että me ollaan asuttu täällä jo 3 vuotta, niin me tasan tarkkaan tiedetään hinnat. Ja jos joku yrittää nussia meitä, niin sanotaan, hey, dude, I know this shit, I've been here for a while, you know, että sä et voi kusettaa, mä tiedän, mitä toi maksaa, toi on hintainen, älä yritä nussia mua perseeseen tässä. Ne on parhaimpia hetkiä ne, kun ne pystyt vähän läksyttämään ja paljastamaan niiden kusetuksen, sille, että dude, mä tiedän kyllä, että nyt mitä vittu sä teet, niin ne menee aika noloksi siinä ja koittaa änkyttää jotain, mutta joo,
ne on ehkä huonoja puolia Brasiliassa sillä, että raha kun tulee mukaan, niin täällä on yleisesti köyhyyttä, niin sieltä tulee sitä ahneutta. Ihminen on ahne sisältänsä, niin se ihmisen huono piirre, synti, eikö synti, ahneus luokitella synniksi, niin sellainen huono piirre ihmisestä tulee helposti esiin, kun raha mahdollistaa siihen tilanteeseen. Takaisin kommunissa. Ei, jotta mä näytän teille, miltä ihan oikeesti tää meidän elämä kanssa on. Et se on vaan sitä hienoista kuvaamista kaikkea, niin täällä me ollaan, siellä on Aaro tekee hommia ja siellä Elmo tekee hommia. Että, ja tässä meikäläinen tekee hommia. Että tosi paljon me pääsääntöisesti tehdään vaan töitä. Paljon ei tää mitään työleiri on, mutta siis tehtäviä töitä koko ajan pitää mennä ja touhuta. Että kovaa vauhtia me kaikki tässä kolme rakennetaan Better by Data, mistä mä oon tosi innoissani, tosi makea homma. Illalla me grillaillaan sitten meillä isolla porukalla lohta tai tilapiaa ja jotain hiilaria varmaan se kylkee muutakin kuin ananasta. Grillattu ananas, se on kova juttu. Ja eipä mulla varmaan muuta. Change of plans. Meidän piti grillaa tänään, mutta kello on jo 7:30 illalla. Grillaaminen vaatii aikaa. Siellä on jengi vieläkin töissä. No okay, jos jengi haluaa tehdä duunia. Melluki siellä maalailee kommunikämppää, koska meillä on tänä viikon loppuna tulossa 2 lisäjäsentä sinne. Mutta me mennään Suvin kanssa hakemaan kaupasta vähän iltatortilloja. Koska tänään ei grillata, niin grillaillaan huomenna. Tänään on tortilla-ilta, kommuuni-ilta. Eilen me katseltiin leffaa ja chillailtiin. Viikonloppuna oli sitten ajahuaskaretriittiä ilmeisesti taas tiedossa ja sitten kommunin laajentamista. Niin mä aina tästä perjantaihin olla ahkeria ja viikonloppu onkin sitten täyttä hälinää. Kiva lämpötila. Paljon täällä on, Suvi? Mitä veikkaat? 25? Just sopiva. Voit mennä käytännössä vaikka boksereissa kauppaa. Ja ei tuu kylmä. Ja samalla on sellainen lämpötila, että jos sä haluisit, sä voisit laittaa pitkät päälle. Ja niin tosi miellyttävä lämpötila. Toivottavasti kauppareissu menee hyvin ilman ongelmia. Elmo! What is up? Mikä on ylhäällä? No Better by Day on kohti ylhäällä. Hää? Elmo veivaa! Kova haippi. Vittu, tulos. Meillä on, tänään oli hyvä päivä. Me tehtiin kovia settejä tänään. Oh yeah! Ja tänään meillä on ne. Hedelmäsalatin tein ihan itse. Siellä on mansikoita, viinirypäleitä, päärynää, ananasta, banaania. Ja ehkä jotain, en muista enää. Ja meillä on jauhelia-ainekset, jauhelia-tortilla-ainekset on hankittu. Jauhelihaa, katkarapuu, guacamole, salattia. Ja Suvi siinä tekee meille lisää safkaa. Ja sitten näette meidän järkyttävän läävähuoneen tavaraa, roinaa, rompetta. Ja mellu täällä kittaa. Tämä huone oli aivan järkyttävän näköinen paskakasa. Ja on edelleen. No on edelleen, mutta sinä, meidän talonmies, hoidat mulle, meille kommuuniin tämän kauniiksi. Mellu kittailee täällä ja tekee tästä yhden makuuhuoneen sitten jollekin. Saa nähdä, mitäs me järjestellään nämä asiat täällä, mutta mennäänkö mä katsoa, onko Aaro, meidän poika. Aaro ei näy. Mutta tänään tosiaan oli vähän tämmönen työtäytteinen päivä, erittäin ylpeä olen meidän kaikista kommunin jäsenistä. Ollaan tehty tosi paljon hommia, aamusta iltaan ollaan painettu. Tänään on tämmönen työtäytteinen viikko, meillä on 2 vähän kevyempää viikkoa, kipeätä flunssaviikkoa, helleviikkoa tosalla. Nyt on jengi painanut, tehdään yhdessä paljon hommia, jotta me saadaan
komui rullaamaan, asiat rullaamaan. Homma toimii, mä olen iloinen. Olen ollut itse myös todella ahkera. Varsinkin eilen mä teen aamusta iltaan ihan täyttä häkää. Tänäänkin ollaan menty kyllä pää kolmantena jalkana. Ja homma toimii. Aina kun mä oon tehnyt koko päivän asioita edistääkseni omaa elämää tai jotain prosessia mun elämässä, niin mä menen nukkumaan hyvissä mielin. Vaikka ei ole ollut täydellinen päivä, niin silti mä tiedän, että tänään mä oon tehnyt paljon asioita tulevaisuuden parantamiseksi. Se on mulle tärkeää aina. Mä en oikein pysty olla vaan ja nauttia. Mun täytyy vaan kehittyä. Että sairaus, lahja, kirous. En tiedä, millä se nimikkeellä sitä pitäisi sanoa. Kyllä sitäkin voi varmaan toipua ja parantua. Sitten kun on tarpeeksi niitä edistysasioita tehnyt, niin ehkä sitä osaa sitten joskus ottaa vähän rennommikin. Mutta tää on hieno päivä. Ja te olette kaikki väsyneitä. Tää on, niin kuin on minäkin väsynyt, niin eikö mennä iltasadun pariin. Ja keksitäs tähän joku hyvä iltasatu nyt sitten. Olisiko sellainen papukaija iltasatu? Joo, papukaija, okei. Mä kerron teille tarina. Nainen halusi itselleen uuden lemmikin. Hän halusi helppohoitoisen lemmikin, jonkun lemmikin, joka toisi hänelle niin kuin kumppanuutta. Hän oli hieman yksinäinen ja halusi uuden lemmikin. Hän ei ollut koiraa, ei ollut kissaa. Hän meni eläinkauppaan ja tapasi siellä papukaijan, joka oli myöskin erittäin edullinen papukaija. Hän kysyi myyjältä, että hei, mites tää papukaija? Mä tarvisin lemmikin itselleni, jonkun joka pitää mulle seuraa. Papukaijat puhuu, että onks tää hyvä vaihtoehto ja miksi tää on näin halpa? Lemmikkaupan pitäjä vastasi naiselle, että kyllä, hänen nimensä on vittu, vaikka Jaakko. Ja Jaakko on tosi loistava tyyppi. Mutta Jaakko on elänyt pienen pienessä häkissä koko elämänsä bordellin sisällä. Jonka takia hänen kielen käyttönsä on myös sen mukaista. Josta syystä tämä hinta on erittäin alhainen. Hänen tuumi hetken aikaa, mutta hän oli kuitenkin niin ihastunut lintuun, tähän Jaakkoon. Ja hän päätti viedä Jaakon kotiin. Kun Jaakko saapui naisen kotiin, Jaakko ensimmäisenä tokasi, kato, uusi bordelli, uusia huoria, Jaakko on iloinen. No, nainen oli hieman hämmillään tästä, mutta no, ainakin se papukaija puhui ja selvä, eikä siinä. Naisen tytär tuli hetken päästä kotiin ja tähän tämä Jaakko papukaija vastasi, kato, uusi huora uudessa bordellissa. Jaakko on iloinen. Nainen on hämillään, mutta kuitenkin hän pystyi katsoa tämänkin asian läpi, koska Jaakko oli niin ihanan oloinen vekkuli. Naisen äiti saapui hänen luokseen hetken päästä, ja kun Jaakko lintu tapasi hänen äitinsä, niin hän tokaisi, kato, vanha huora uudessa bordellissa, Jaakko on iloinen. No, nainen alkoi nauramaan tässä vaiheessa, tai onkopa tämä Jaakko vekkulityyppi, kun hän tokaisee tällöin jokaisesta ihmisestä. Kunnes naisen mies astui sisään, johon Jaakko tapasi. Kato Ilpo, mitä vanha kaveri, mitä kuuluu? Hyvää yötä.